presidentti, Kouvolan kaupungin ja meidän kaupunkilaisten puolesta minulla on suuri kunnia todeta, että tämänpäiväinen vierailuni on ollut meille merkittävä ja odotettu tapahtuma. Kouvolan kaupunki, joka on rakentunut risteyskohdaksi niin maantieteellisesti kuin historiallisestikin. Haluan nostaa 3 kaupunkimme vahvuutta, jotka tekevät meistä ainutlaatuisen. Ensinnäkin Kouvola on turvallisuuden ja maanpuolustuksen kotipesä. Arealla prikaatin ja UTin jääkärisekentit eivät ole meille vain varuskuntia, vaan ne ovat osa paikallista identiteettiämme. Toiseksi Kouvola on nousemassa suomalaisen datatalouden ja digitaalisen infrastruktuurin keskiöön. Käynnissä olevat miljardiluokan datakeskusinvestoinnit osoittavat, että Kouvola on maailman paras koti datalle. Emme ole vain fyysisten rautateiden risteys, vaan rakennamme niitä digitaalisia valtaväyliä, jotka kantavat Suomen taloutta ja tekoälyä ja innovaatioita tulevaisuudessa. Kolmanneksi Kouvolassa on aikaa ja tilaa elää. Repoveden yhdet kalliot ja Kimijoen virta tarjoavat vastapainoa maailman kiireille. Herra presidentti, toivon, että vierailuni Kouvolassa on ollut ja jatkuu antoisana, ja että välitön kouvolalainen vieraanvaraisuus on jättänyt teille jo nyt hyvän muiston. Meillä on vahva usko täällä tulevaisuuteen ja kehittämme yhdessä ja määrätietoisesti kaupunkiamme osana elinvoimaista ja turvallista kasvun ja rauhan Suomea toisistamme välittäen. Kiitos. Tervetuloa kaikille tänne Peturiin. Kiitos, että olette täällä näin sankoin joukon paikalla. Mainittakoon heti alkuun, että yhdistetystä hiihdosta on nyt Suomelle tullut pronssimitali, josta voi juhlia tässä sankoja. Toivotetaan vielä kerran tasavallan presidentti Alexander Stubb paikalle tänne Kuopaan. Tervetuloa. Kiitos. Tämä on pronssikaupunki. Onnea tuottaa. Lähdetään suoraan tähän haastatteluun. Herra tasavallan presidentti, te olette tänään vierailleet erilaisissa kohteissa ympäri Kouvolaa. Millaiset tunnelmat teille on jäänyt tästä päivästä ja minkälaisia asioita on jäänyt päällimmäiseksi mieleen?